Mika vastaa sairaankuljetuksen hoitovälineistön hankinnasta ja ylläpidosta. Mika hymyilee. Hän pitää työstään, toisin kuin vuosi sitten. Silloin Mikan työ oli jatkuvaa kaaosta. Hän vastasi hoitovälineistä kuten nytkin. Kentältä tulvi toiveita, samalla kun Mikan piti huolehtia uushankinnoista, kulutustarvikkeista ja päivitystarpeista. Hän pyysi kymmeniä tarjouksia eri tavarantoimittajilta, valmistajilta ja maahantuojilta. Kävi tarjoukset läpi, valitsi parhaat, teki tilaukset ja sopi toimitukset. Tuotteet saapuivat vaihtelevin toimitusajoin ja laskuja tuli nipuittain. Aina jotain puuttui. Toimitus viivästyi, tuotteet eivät sopineet ensihoitoon tai ne vanhenivat hyllyyn, koska tuotteita ei saanut sopivissa erissä. Ja kun Mika sai homman hoidettua, kaikki alkoi alusta. Nyt Mika hymyilee. Mikan työnantaja kilpailutti ensihoidon hoitovälineet ja päätyi suomalaiseen Medkit Finlandiin. 247 palvelevasta verkkokaupasta löytyvät kaikki modernin ensihoidon tarvikkeet merkistä riippumatta. Tarjouspyynnöt ja tilaukset onnistuvat helposti. Ostoskoriin tai puhelimella tai sähköpostitse. Henkilökunta auttaa ja järjestää tarvittaessa erikoistuotteita valikoiman ulkopuolelta. Uutuuksiakin tulee jatkuvasti. Maksu onnistuu laskulla tai verkkomaksuna. Toimitus on nopea ja luotettava, ilman minimitilausrajoituksia. Medkit perustettiin vuonna 2008 helpottamaan hoitovälineiden hankintakaaosta. Toimitamme nyt tarvikkeita tuhansille tyytyväisille asiakkaille ja asiakaskuntamme kasvaa nopeasti. Keskittäminen kannattaa. Tee sinäkin hankinnoista helppoa. www.medkit.fi Medkit. Varustaa arjen sankarit.